No joo, tässä jaksossa katsotaan vähän noita perhorakennusvehkeet, että mitä siihen tarvittaa nyt, kun spintupaperi ja näitä. Ja mullahan on tämä rakennussarja haaveille, tämä silloin ostin tuota viime kautena, ja siitä tullaan sidotapenkki. Tämmönen penkki mukana. Lankarulla pidin. Se on tämmönen. Mulla näitä on kaksi. Siinä nyt on lanka sitten valaamina. Rulla laitettu. Sitten tullaan se sidonta lanka. Sakset. Tämmöset sakset. Sitten kartioneola. Neola tullut sitten. Mulla on tuossa tuo pienempi neola paikalla, mutta se on vähän isompi sitten se, joka tullut tuohon spintupeja kuin sitten. Tsappikaaliima. No sitä mulla ei ole tässä, kun se on loppu. Sitten tullut niitä Pike 15 gramman putkirunkoja. Niitä tullut 5. 8 gramman putkirunkoja tullut 5. Ja nämä on tuota slow-sinkkejä. Pääsinkkiin tullut 15 gramman putkirunkoja 2, 30 gramman putkirunkoja 2, ja ne on kanssa pääsinkki. Ja ne putkirungot on niinku, mulla ei ole noita slow sinkki on nämä. Muita on pari mulla jäljellä. Mutta ne on, onkohan mulla tässä yhtä. Tuossa taitaa olla sitten pääsinkki, että ne on tämmösiä isompia sitten ne rungot. Sitten tullut sonkkeria, kuusi väriä, olikohan se sonkkeri supikoira. Kimaaletta kaksi väriä, tinseliä kuutta väriä, haukivaijeri ja koukku 4 kappaletta. Elikkä ne on ne vaijerit, on sitten tämmösiä. Se on tämmönen vaijeri, minkä piässä on sitten koukku, ja tämä vaan pujotetaan sitten rungon läpi. Näin ikkästi. Ja tuota, tällä piässä sitten alaa, kun tällä minä aloitan kaikki sitomaan. Ja sitten netistä löytyy paikkoja, mistä pystyy tilloamaan yksittäisiä. Kaikkea pystyy tilloamaan. Ehkä. Siinä on larketinseliä. Maraapota löytyy. Erilaisia mullakin on nyt vaikka mitään erilaisia kimaltteita. Kimaltteita löytyy. Tuolta löytyy sitten kanssa kimaltteita ja tinseliä, ja tuossa mulla on tinseliä kanssa pussi tuomusta, ja sitten näitä karvoja. Siellä on sitä sonkkerikarvoa. Näistähän rakennetaan sitten nämä spintupäät. Tämä on se karva, mitä siihen käytetään, niin korkeudusmateriaalilla. Löytyy vaikka mitään värejä. Mielikuvitusta voi sitten käyttää, kun rakentellaan. Ja se on tämä tota setti, niin se on siinä 89 €, jotta sitä luokko se on. Ja sitten on taimenelle ja kirjolohellekin löytyy tämmönen rakennussetti, se taas on 69 €. Että tuota, jos kiinnostaa niin kun aloitella, niin tuommoinen setti kannattaa tilata, ja sitten ajaa meitä, niin mullakin on vaikka mitä tarvikkeita, sitten putkirunkoja, kaikkea lankoja on ostellut. Sitten näitä just näitä koukkuja sitten, kun tekee noita spintupoja paikkia, niin koukkuja niihin, ja sitten perukemateriaaliakin minä olen ostanut sitten tie. Voi tehdä omiakin perukkeita, että ei tarvii ostaa välttämättä niitä valaamisia. Mitkä on niinku valaaminen näitä, että siihen pystyy käyttämään sitä vaikka ammokin perukin materiaalia. Ja näin nikkästi. Ja sitten toisena asiana tähän videoon pitää ottaa, niin Helsingissähän on nyt niin veneen messut. Matka on kyllä niin pitkä, että itse ei tullut lähettyä kuin Helsinkiin asti, niin siellä on, netistä on nyt kahtunut, niin Valajärven kartanolla on siellä niin osasto
Siellä on 10 metriä pitkä jikihylly. Siellä löytyy kaikki jikit. Harmitta, kun itse ei päässyt, niin siitä olisi kevää sitten ostellut jo jikit valmis. Täytellyt pakit tuota uusilla uutuuksilla, mitä on. Kevääs tulos on, mutta ei. Matka on niin pitkä, niin ei tullut lähettyä, mutta... Sitten sitä löytyy sitä messuosastolta, niin... Euroopan suuri uittoallas, missä ne uittaa sitten näitä... Siellä on spintupeen uittoesityksiä ja kaikkea muuta, niin tota... Siellä se niinku näkyy, että miten ne viehet parhaiten näkyy, että miten ne uipi. Ja tuota... Kaikki löytyy, sillä on snowdogin esittelyä, eli snowdogi on se, millä jäällä liikuttaa pilikkikäyttöä sun muuhun ja puita pystyy vetämään ja kaikkea muuta. Ja sitten tuolla Valajärven kartanolla, niin katoin, niin niillä on Facebookissa niin Deeper Pro Plus on arvonta, eli jos ne saa 3000 tykkäistä Facebookiin, niin ne arvoo sen messujen jälkeen sitten Deeper Pro Plus, eli se on tämä, mikä mullekin on. Sehän on, onko se pieleen, paljonkohan olisi nykyään hinta, ehkä 300 pieleen 300, mutta on ollut hyvää vehe. Hyvää vehe ja näin nykkästi. Mutta ei tässä tämän kummasempia, vähän näitä perhovehkeitä katsottiin tuossa ja tuota, kun on kyselty tuosta monestikin, että mistä niitä suopi, niin niitähän saa sitten niitä rakennussarjoja tilattuja ympäri, kirjoittaa vaan Spintupeen rakennussarja, niin kyllä niitä löytyy sitä netistä, Motonetistä ja kaikista verkkokaaposta, mitä sillä netissä on. Ja Valajärven kartanohan on nimenomaan kanssa tuommoinen, niillä on nettikauppa löytyy ja sieltäkin kannattaa katsoa, että löytyykö noita rakennussarjoja, jos ne kiinnostaa. Mutta tämmöistä tällä kertaa ja näihin kuvia tunnelle.